Joo, hyvin paljon tervetuloa uuden CS-videon pariin. Ja kuten näette, niin meille on mahtanut ennätysajassa jo 2 viikkoa ennen Majoria, niin Major-päivitys. Ja mikä tässä on hienointa, niin jäätävästi uusia tarroja, kun joukkueitakin on enemmän. Päästään tekemään veikkauksia ja vähän availemaankin. Mä ostin tosta jokaista nyt yhden noista kapsuleista ja sitten mä ostin passista sen halvemman version, koska jotenkin tuntuu, että mä sit ostan näitä, jos mun jossain vaiheessa tekee mieli ottaa joku show. Kyllä mä varmaan nyt yhden souvenirin jossain vaiheessa haluun täältä. Se on turha maksaa tästä nyt enempää, kun sä saat sen 3 kolikkoa siitä. Käydään läpi nyt pari tarraa. Siis ensinnäkin aivan uskomaton mielikuvituksen määrä tarroissa. Mutta paperit on tämmösiä polttotarroja. On poltattu toi nimi tai toi logo. Erittäin hyvä konsepti ja erittäin erilainen. Ei ole ollut mitään tämän näköistäkään koskaan. Foili tuli takaisin. Ja nää näyttää ihan kivalta. Ei nää mun mielestä ihan paskan näköisiä oo. Tykkään, että nääkin on niinku ihan erilainen borderi tässä. Näitä on niinku oikeesti ihan erilainen, jos verrataan tuohon paperiin. Joka on mun mielestä tosi erikoista, tosi siistiä samaan aikaan. Holo, jotka on ns. Liekeissä. Mun on näyttää vähän surkealta tää, kun asetukset pienellä enkä ole tämän vuoksi vaihtamaan. Tää on niinku liekkiä tossa noin Austiniin viitaten. Vähän jännä kyllä tää Holon borderi, mä en tiedä tykkää tosta. Ja annetaan shoutoutti nytten Liquidin Hololle, kun tää näyttää ihan älyttömältä. Kultaset. Mä en oo edes kattonut näitä kultasia. Ihan siisti. Jooko. Tää on niinku samalla niinku toi tiimitarrojen foili. Ja nyt pitää olla tarkkana, koska ne on erilaisia näissä. Tältä näyttää foili nimikirjoituksessa. Se on siis erilainen. No tää Holon toi tommonen kukkaisjuttu tuolla tai mikä kiekura onkaan, mutta sitten siinä on tommonen silver taustapudi. Joka on vähän jännä. Eikä nyt paskan näköinen oo. Siitä voi katsoa Holoa, koska sillä on niin paksu nimikirjoitus. Holo näyttää ihan hyvältä. En tiedä mitä skreippaantuu voidaan tosta sekkaa. Tohon näppi, niin jääks meille pelkkä nimi? Että jääkö? Sitten että muuten jääkin pelkkä nimi. Ihan hiton nopeeta. Tosi siisti. Hyvän näköistä. Ei tullut simple-tarraa. Vähän ääs. Otetaan nääkin, koska täällä on uusia tarroja, mitä ei oo ollut aikaisemmin, kuten Falcons. Ja pakko sanoa, että tätä nyt foili näyttää kyllä ihan kivalta. On hyvän näköinen, oikeesti ihan tosi hyvän näköinen. Ja Nikolla oli uusi tarra. Ei tämmössä aikaisemmin ollut makeen näköinen. On toi fucking pro-kitarra. Itse pro-heitterinä olen kyllä vähän vihanen. Ei jos tarvinnut sen kaverin saa enää tarraa kyllä. Ehkä mä nyt en höpöttele sen enempää näistä, vaan lähdetään tekemään veikkauksia. Eli nykyäänhän meillä on 4 tageja, missä me tehdään nämä veikkaukset, kun ennen oli vain 3, joita mä kutsuin ja kaikki muut kutsuu ennen vanhaan Challenger Stage, Legends Stage ja Champions Stage, joka oli siis pudotuspelit. Mutta nykyään meillä on tosiaan tosi monta stagea, joka on vaan kiva, koska näitä on kiva tehdä. Ja näitä tehdään vaan kerran puoleen vuoteen. Tarvitaan siis 5 oikein joka stageelta. Mun on tryhardittava nyt, mun on katsottava round 1 matchupit. Mä voin suoraan laittaa Chingis Warriors tonne, ne pelaa ensinnäkin heroikkia vasta ekaan peliä, niillä momentumi pelkästään vaan alaspäin tosta. Toinen joukkue, joka mä laittaa sinne, on Legacy, koska on vähän ääs, ne pääs vähän viime hetkellä tänne. Complexityllä on stand-in, käsittääkseni, koska Pulsar ei pääse. Mä laitan tuon heroikin tonne, kyllä niitten pitäis mennä 3-0. Tää on kyllä jännä, tässä on niin surkeita joukkuja, että oikeesti legit aika monta. Tää on vähän hankala. Mä laitan Betboomin tonne, mä veikkaan, että Bait on joku noista, Complexity on joku noista, OG on joku noista. Tää on kyllä niin jotenkin jännä setti. Otamme Discord. Wildcard, kai ne nyt pelaa niin hyvin. Mikä on vika? On ne Miika tai Imperial meille ehkä. Otetaan nyt johonkin prassiengiä ja laitetaan tonne. Kyllä mä uskon, että näillä saadaan 5 oikein. Jos ei saa, niin sitten kyllä täytyy melkein meikäläisen lopettaa tää ura näiden arvailujen suhteen. Meillä on täällä uusia tarrakapseleita. Ja me ehdottomasti avataan ne huonommasti parhaimpaan nyt. Lähdetään tuolta liikkeelle.
autografikapsuleja. Itse siis, koska autografeista voi saada jotain hyvää, niin avataan ekana tiimikapsulet. Täältä mä voisin ottaa kyllä, mulla on ihan sama millä värillä oikeastaan tai millä. Itse asiassa mä haluan holon ja sen on oltava vihreä holo, koska mäkin on tommosia vihreitä pyssyjä, mihin mä haluaisin tunkea niitä. Joten otetaan semmonen täältä. Niin tuskin, mitä hittoa tailuu. Tuo tailuu kuustelee, olisi ollut kyllä aika puli. Niin tuskin mahtuu tuolla vitun ruutuun. Sikavake, kattokaa nyt koko massiivi. Sitten toi. Kyllä on Fatse. Ja tietenkin Falcons. Mä haluaisin ehkä Falconsia. Se on vihreä ja se menisi nätisti. Nätisti mun pyssyyn. M80 on yksi kanssa tosi siisti näköinen, kivat värit. Ja Fatse tietenkin. Anna meille joku napsu. Oi, toi olisi ollut kyllä makea. Falconsin paperi. Täältähän me halutaan. Se on Auroralla on makeen näköinen. Ja sitten Maussilla. Navi mun ei ihan kauheasti kiinnostaa. On ollut vähän heikkoja. Näin punainen ohi. Tai kultainen. Tää on vittu blastitarra. Rättiä. Mä en sano yhtäkään semmoista foilia. Mä siellä on foil. No. Toi ousi-tarra, sen mä haluun. Sen mä otan. Taas meni kultainen tarra ohi. Ja paperilla mennään. Gensisora. Täällä taas sitten voi saada jo jotain nimiä. Tuossa kultaisista niin näkee parhaan. Ei edes näe näköinen. No silti. Niko. Monesi. Elise. Rooki varmaan saa jonkunnäköisen hinnan, koska ei ole joukkueessa enää, mutta en kyllä halua rookitarraa. Otetaan täältä yksi tommonen monesi kultainen. Olisi kyllä vähän turha sairas. Vittu menee näitä vittu pro-keloja. Sitten me saan rekt. Ei mitään rekkiä vastaan, mutta tää on taas paperitarra. Näyttää aika pahalta, että ei saada mitään muuta kuin 6 paperia. Nyt on nimiä. Nyt on niitä nimiä meinaa. Nyt voidaan kelputtaa vaikka mitä täällä on. Jaivu, Rops, Jipad, Donkey, Siro. Loki haluaisin näin tän tarran. Santres, Oksikki oli siinä. Aleksi B, JL ja Ima on aivan älyttömät tarrat pojilla. Aivan älyttömät. Hades. Haluaisin supporttaa Hadesta. Ja tietenkin Näf. Ois yksi. Nyt anna minun please tästä joku hyvä. Anna joku hyvä. Taas menee joku kultana ohi. Fucking hellman! No. Ei mä haittaa tekno, mutta paperitarra taas. Mihin mä tungen tämmösen teki? Menisikö kovaa ees tohon? Menisikö ees kovaa? On niinku... Holy moly! Pänttäpä second. Nää kyllä näyttää ihan piruivilta nää paperitarrat, koska reippaa. Että on rajalle, että siinä ei oo yhtään mitään ylimääräistä. Ai saakeli. Se on niin pahan näköisintä. Tässä on mun pikit. Jos haluat kopioida, niin omalla vastuulla. En vanno, että on oikein, mutta sanotaan, että seuraan skenejä erittäin tarkalla silmällä. Joka turnausta, pääasiassa tier 1. Mut on kyllä haju, mitä nämä tier 2:tkin tekee tuolla TCT:ssä sun muissa. Itse luotan kovasti, että nämä on juuri ne pikit, mitä pitää laittaa. Ja toivon, että kaikki muut sitten keksivät kanssa jonkunnäköiset, millä pääsee jatkoon. Hei, mitä opin, että kiitos kun katsoit videon. Me palataan Stage 2 pariin sitten tossa parin viikon sisään. Katsotaan sitten Stage 2 läpi. Joo, kiitos kun katsoit videon. Se oli Aapo täällä. Nähdään joskus. Hei.